Joo. Hei, mulla on mukana tämmönen... Aha. Mutta joku tosi hillitty ja huomaamaton. No mitäpä sitä paskaa suotta yrittää kiilottaa. Joo. Hei, mulla on mukana tämmönen kuva. Oi vittu. Jos jotain tämmöstä. En minä ole kuule mikään helvetin Timo-taikuri. Joo. Mut joku luonnollinen olisi tosi kiva. Että vesi pitäisi tässä nyt ihan sitten viiniksi tekasta. Selvä homma. Aivan. Hei anteeksi, mun hiukset on vähän likaiset. Ei ollenkaan. Eihän tällä rasvalla voitelisko koko Suomen hiihtomaajoukkueen sukset kuule Pekingin olympialaisiin saakka. Aamulla tuli vähän kiire, niin mä en ehtinyt oikein pesee. Mulla unohtui ottaa evästä mukaan. Mutta kahvihuoneessa on sitä eilistä kuivaa pullaa, että josko sipasen tästä sun tukasta vähän voita siihen kylkeen, niin menee liukkaammin sitten alas sekin.